Nyt ollaan Hulkonniemessä talvisodan ensimmäisen merkittävän torjuntavoiton muistomerkillä. Ja tässä on myös henkilö, joka liittyy vahvasti näihin tapahtumiin. Aaro, sinun setäsi on ollut mukana tässä taistelussa. Kerropas tästä asiasta. No, Arttu, minun setä, isä Matin vanhin veli, niin oli just tässä erillispataljona porukassa ja hän oli savottamies ja hevosmies. Ja tarina kertoo, että kun Eversti toi tämä polkupyöräpataljona, hänen mukanaan tuli tämmöinen joukko, niin hän heti silloin iltaisella komenti joukkoja, että joka mies nyt tuota lähtee aamulla hyökätään. Ja niin sitten Arttukin sai komennon. Hän oli esikunnan huoltomiehiä, hevosmiehiä. Ja aamulla sitten lähdettiin aikaisin, olivat lähteneet hyökkäämään ja päivä tapeltu. Ja niin oli iltahämärissä sitten päästy tähän Hulkonniemen tielle ja saatu tämä tie katkaistua. Taisteluita käyty vielä kovasti tässä, mutta olivat saaneet jo sitten viestiä Everstille, että nyt on tie poikki. Ja mietitty, että milloin Eversti tulee tielle tai katsomaan tai jotakin näin. Mutta Eversti olikin ollut aika pian siinä papin ja lähettiin kanssa. Ja niin oli Eversti sanonut, että tämä on meidän ensimmäinen voitto ja antaa uutta uskoa tähän, että tästäkin me selvitään. Ja hän oli papille sanonut, että nyt veisataan kiitosvirsi. Ja niin hän oli osa miehiä siihen kokoontunut ja ilta pimeässä sitten oli veisattu kiitosvirsi ja pappi pitänyt kiitospuheen. No, se oli varmasti semmoinen uskoa antava tilanne, että tästä vaikeasta tilanteesta selvitään. Arttuulle sitten tuli komennus, kun vapaaehtoista kysyttiin, että onko vapaaehtoisia, niin ei kukaan kuulostanut olevan pitkä taistelupäivän jälkeen. Niin Arttu sitten oli sanonut, että kelpovaisiko hän. Ja kun kersantti oli tuntenut Artun, niin oli suositellut sitten. Ja Artusta tuli sitten Eversti Siilasvuo hevoskuljettaja, henkivartija ja kahven kokki. Ja näistä taisteluissa sitten oli hyvin läheinen Artulle. Ja kun sodan jälkeen oli noita veteraanien juhlia niin Kainuussakin, niin Eversti Siilasvuo pyysi sitten Arttua, että tulisi ihan viereen istumaan. Niin oli läheiset heillä nämä välit siellä vaikeissa tilanteissa. Tarina kertoo, että kun oli just nämä asemasota tämän jälkeen pitkitty ja komentopaikalla Arttu ja Eversti olivat tosiaan. Ja sitten hyvin usein Eversti halusi sen kyydin sinne ja oli Artulla vanha hevonen. Naapurin vanha hevonen, kun hänet oli, komennettiin tänne nopeasti tulemaan. Hän oli just varusmieskoulun käynyt ja kurssin käynyt. Ja tarina kertoo, että Arttu oli sanonut, että pitäisi nopeampi hevonen saada. Ja Vääpölö oli sanonut, että no kahtelehan tuolta metästä pitkin mehtihän noita laukkuvaa hevoseen. Ja niin Arttu oli hevosmiehenä huomannut oikein komian musta ori. Ja se oli saatu sitten kesytettyä ja kirkon reki löytynyt jostakin ladosta ja siihen heinät ja hirvennahka, poronnahka ja sitten vielä varmistukseksi konepistolimies. Kun Artulla on suitat kädessä, niin eihän sitä kerkiä, jos joku partio sattuu. Niin oli saatu siihen konepistolimies vielä vierelle ja niin oli aina kyytiä saatu. Ja Eversti Siilasvuolo oli tyylinä se, että mennään miesten luokse ja hän yökautena kierti niitä sitten Artun kanssa. No, taistelu jatkui niin ja Everstillä oli tämän tarinan mukaan niin kovin huoli, että milloin ne jatkaa hyökkäämistä. Ja hän useita kertoja esikunnasta oli soittanut Mikkeliin, siitä oli lankayhteys ollut Hyrysalamen kautta esikuntaa, pääesikuntaa Mikkeliin, että nyt pitää kohta hyökätä, muuten ne tulevat, kun jää vahvuu ja tuota, jopa hyökkäysvaunuilla sitten pääsevät tulemaan ja mitattiin jäätä ja huolta kannettiin. Eversti tämän tarinan mukaan sitten oli soittanut esikunnalta Mikkeliin, että nyt pitää hyökätä ja lupaa ei ollut annettu. Ja Eversti ei ollut nukkunut kahteen yöhön ja ei se ollut Arttukaan nukkunut. Ja tarinan mukaan Eversti oli jo sitten vähän väsyksissä kysynyt Artulta arviota tilanteesta. Ja Arttu näe hevosmiehen järjellä ja
Matias Järjellä oli sanonut, että minusta kun tuntuu niin, että jos että pitää lähteä liikkeelle, muuten se tähän kylmää. Eversti oli kahtanut Arttu ja sanonut, Arttu, keitäpä kahvet. Ja niin oli Arttu kopistellut kattilata ja pannua, että laitetaan kahve. Ja Eversti oli sanonut lähetille heti komentajat paikalle ja oli antanut hyökkäyskäsky omiin päin ja kaiken vastuun ottaen siitä, miten onnistuu. Nimittäin jos hyökkäys olisi epäonnistunut, niin siihen olisi tämä nyt todella reikä sitten kävellä vapaasti Oulua asti. Ja monet useammat rintamat olisi syntynyt ja varmaan kauhu kansan keskellä, miten tässä käy. Eli tämmöinen varmaan merkittävä tilanne oli, että tämä ensimmäinen hyökkäys saatiin. Ja tämä Hulukonniemi oli ratkaiseva siitä, että tämä voitto saatiin ja katkaistua tuo raatteen tie. No sota-arkisto ja historiamiehet voi tarkistaa sitä, mutta tarina jatkuu niin, että vuorokautta myöhemmin Oisin neuvostoarmeija oli annettu käsky hyökätä täysillä, lähteä liikkeelle ja apujoukkoja oli sitten ryhmitetty jo tuonne itärajan puolelle jopa ilman voimia. Eli vuorokausi pelasti, yksi vuorokausi ja tämä Siilasvuon oma päätös hyökätä oli ratkaiseva. Ja olenkin sanonut, että tänäkin päivänä hevosmiestä tai tämmöisiä, jotka saavat sydämelleen hyvin voimakkaasti, että nyt pitää jotakin tehdä, niin kannattaa päättäjien kuunnella. Suomi pelastui. Kiitos siitä näille veteraaneille, jotka antoivat uhrinsa ja henkensä ja kaikkensa meidän jälkipolvien eteen ja hyväksi. Ja meillä tulee olla todella kiitollisia, että nämä rohkeni sen tehdä. Ja ei anneta tätäkään hetkeä mennä. Ja tämä on vaikeita tilanteita, kun tänä päivänä on. Niin turvataan siihen iankaikkiseen Jumalaan, jonka auttoi silloin. Minunkin tämä Arttu Setän äiti, minun mummu ja ukki olivat uskovia ja moni sinä päivänä rukoili. Presidenttikin kehotti rukoilemaan ja minusta tuntuu, että vahvasti Jumala silloin hyvin konkreettisesti meitä auttoi. Ja olemme saaneet viettää pitkän vuosikymmenet rauhan aikaa ja erikoisesti tämä nyt haluaisin tämän hetkenä muistuttaa, että meillä on Taivaan Isä, joka kuulee rukoukset ja meidän huokaukset ja ollaan kiitollisia siitä, että se sana, mitä hän on meille luvannut, niin pitää myös vankasti tänäkin päivänä. Tervetuloa tänne Suomussalmelle tutustumaan raatteen tien taisteluihin ja näihin historian havinoihin, joita tässä olemme saaneet lyhykäisesti teille kertoa. Kiitoksia.